parannetaan tätä SOS-valosignaalia ja käytetään silmukkatoimintoa. Ja siinä käytetään sanaa for. Kun kirjoitamme sellaisia sanoja Arduinossa, jotka ovat muuttuja tai menetelmiä tai rakenteita, teksti muuttuu. Eli tässä näemme muuttujan, näemme arvon ja on suuri ero, käytämmekö pieniä vai isoja kirjaimia. Eli pinmode isolla M:llä ei ole ollenkaan sama kuin pinmode pienellä. Näemme tässä, että se ei toimi toivotulla tavalla. Sama koskee high ja tietenkin low. Joten meidän pitää olla varmoja ja tarkkoja siinä, että kirjoitamme kaikki toiminnot oikein. For-loopi alkaa määrittelemällä laskuri, joka on kokonaisluku, ja käytetään yleensä laskurin muuttujana kirjainta i. Ja annetaan arvoksi 0. Ja silmukka jatkuu niin kauan kuin i on pienempi kuin 3. Eli 0, 1, 2, 3 kertaa ja olemme silloin valmiita. Ja joka kerta, kun silmukka menee tästä yhden kierroksen, lisätään iin arvoa 1. Silmukka, lause on valmis, paitsi että siitä puuttuu kaarisulkeet. Ja näiden väliin lisään siis ne lauseet, joita haluan toistettavaksi. Eli digital write kakkosporttiin ja high. Tauko. Ja tarkastetaan, että koodi on oikein. Virheilmoitusta ei tullut. Ja voimme lähettää sen Arduinoon. Näemme tässä, että luuppi pyörii ympäri. Eli 3 lyhyttä signaalia tulee peräkkäin. Ja tämä silmukka alkaa uudestaan. Tässä meillä on siis 3 lyhyttä. Ja liitän tämän saman. Ja teen tästä pitkän, eli 3 pitkää, ja kopioidaan 3 lyhyttä vielä lopuksi, ja 2 sekunnin tauko tämän välille. Katsotaan, että koodi on virheetön, ja lähetetään se taas Arduinoon. Ja tämähän näyttää tosi hyvältä, paitsi että tämä toimii ainoastaan, kun meillä on 3 saman pituista signaalia ja taas 3 saman pituista ja taas 3 saman pituista. Tämä pitää ratkaista muulla tavalla, jos haluamme vaihtelua tähän morsetukseen.